Minimi. Tähti. Jussi ekana. Oi voi. Hassun näköinen. Oi. Saanko me kokeilla? Pakkaa mun puttikisana tuolle. Oi vittu 51. Mitä? Olisiko jotain painavampaa? Ei. Sitä painavampaa Puttaa tää. Niin, jos puttaa normaalisti siellä. Täältä alhaalla tulee semmonen pinne. Joo, mä oon kanssa täällä. Okei, ihan voisi haara. Tai sittenhän se voi olla jo opittu. Sit mä oon puutannut pyörä. Kyllä mä oon tosi usein kisoissa pyöräilyssä. Tuonne tänne jonoon. Tuo jonoon. Tuonne jonoon. Anna mennä vaan heittämään, pojat väistää sieltä. Okei, no sit. Tää tulee heittäjiä välillä. Jos... Voisi ottaa semmosen kämmenputki. Onko siellä joku lätkämatsi tai jotain? Niin. Kyllä minä heittää jotain kämmenputteja. Millä sä puttasit? Onko tääkin yhtä kevyt? No otetaan vähän tää painava. 171. Oh.